Jaha, päivä. Täällä Mersualla tutkailemassa. Joo, minä aloitin jo tuon. Karttani näkyy tuolla. Karttani remontti aloittelin tuossa, tai vähän valmisteluja tekemään. Joo, pakoputken jo siitä laskin niin poikkeen. Se on tulla ulkona jo. En kuvannut sitä sen kummasemmin. Vähän se kamera oli vähän semmoinen, että se nyt hiastaa hirveästi sitä tekemistä. Niin jätin nyt kuvaamata kuitenkin. Mutta nyt meillä on karttaa niin täällä hyvät senssit siihen. Huomenna jatkan tätä tästä ja katsotaan sitten kuvailenko lisää tässä ja. Pakoputken puotin näiden rengaslajien päälle ja sitten nosti aattoa ilmaan ja sain puotettua sen näiden päälle. Sitten poikkiin kanssa saatiin kannettua se pellolle tuosta. Melko painava paketti se oli. No nyt ei olisiko tästä nämä lämpöpellit helvettiin ja. Sittenpähän sitä persii jo purkamaan. Tuolta tukkeen jostain vähän laatikkoja. Ja. Ruvetaan sitä laittelemaan siitä, että suotais karttani lattialle ja tutkimaan sitä. No niin, ja sittenpä on niin seuraava aamu tuossa siis. Jatketaan tätä tässä ja tehdään aina milloinka kerettä ja mitä jaksetaan tehdä. No nuo lähti nuo helvettiin tuolta ja nytpä meillä täällä karttani ruppesi aika pitkälti esillä olemaan. Onhan se tämä tieltä vähän niinku jo eltaan tunne olo. Lähtenee tuo haleina, tuo yksi osa tuolta. On se ehkä tuokkin vaihetta. Ja siellä on. Mistäpäin se valo tuli? Tuo nyt ei hirvu. No onhan siellä halakkeemia joka ruuvi ympärillä kyllä, kun tarkemmin ruvetaan katsomaan. Onhan siellä halakkeen. Se pitäisi irrottaa. Tosiaan tuo tuki tuosta poikkeen. Tukkeen vähän laatikkoa tuolta pohjasta ja siihen sopii vähän tilloa työskennellä sitten. Ja sittenhän se on tämä takapuoli. Tämähän nyt on ihan mäsä. Ihan on halaki monesta kohtaa. Tämä on varmaan se suurin rynkyttäjä aihe tässä nyt ehkä on. Joo, sitten vähän niihin CRC:tä tai VT40 ruikkia. Ruveta tuossa jossain vaiheessa vientelemaan aakin. Joo, en nyt tekemistä sen kuumemmin ehkä kuvailekaan tässä. Katsotaan välillä pätkiä sieltä, toinen tieltä. Vähän tuon kameran kanssa tolskoominen hiastaa tätä touhua niin paljon ja keskittyminen männöö siihen kameran kiääntelyyn ja vientelyyn. Hyviä ohjevilmiä löytyy YouTubesta, varsinkin ulkomaan kanavilta kyllä. Että esimerkiksi MB Diesel Freak vai mikähän se oli. Siellä on hyviä ohjeita. Joo, minä jatkan tästä. Nostellaanpas nyt kuitenkin nuo renkaat tuohon, vaikka tuohon. Eivät olisi niin tiellä tuossa projektissa. Vähän tiellä ovat tuossa, kun joutuu touhuamaan. Pitää laskea vähän aattoa alaspäin, niin en muista aina vappalle jättä, niin se on nyt vaihepia. No,
Se tuossa semmonen, että ei niinku aikataulua oikeastaan oo. Kunhan nyt 2 viikon sisään se on tämän kuntoon. Se on jo hyvä. Siinä olisi pössö ihan niinku melkein uudet kesikset. Nuohan kävis kyllä kokoonsa puolesta 203. Kävis 203, niin ihan hyvästi. Ne kun olisi vielä omat rengastyövehti, niin sillä sitä sijaistais kanssa pitkän päin. No, ei nyt semmosia ei oo, eikä kyllä ruveta hommaamaan semmosia. Pitäisi ne sitten tasapainottaa kuitenkin aina. Joo, mulla on tuo yksi kivikone tuossa pyörimässä, niin se vähän meikkalataan pitää, niin en kehtonut sillä isommalti kuvata tuolla. Tullut sitä taasta melua niin paljon ja ei oo hyvä. Enkä nyt kehtoo sammutteekaan, kun sinne riittiset tilanteet. Nämä toimi ihan hyvästi siinä pakoputkihommassa. Semmonen virhe tuli liian ylhäältä, aloitin sen homman. Joutuu sitten vähän kikottelemaan. Kyllä se jotain. Joo, nyt minä jatkan purkamista. Joo, no kuvaattahan pikkusen. Tuolta minä tajan nuo pultit ottaa kokonaan ja tämän koko pakettinen poikke. Ehkä tästä nää. Vaihteista on tuettuna mulla tulla. No ei nääkään, mutta leveällä lankulla ja laavalla. Tukielimet on siellä. Ja pyörittele ihan löysäsi äsken nämä ja taitetaan käspelillä irti. Pysyy jonkunlainen tuntuma tässä. En mä ihan koneen voimaksikaan. Tosiaan tuo kivimylly tuolla myklyllä, niin se suottaa vähän tuoda semmoista omanlaista tunnelmata. On hyvä tämä magneettivalo. Tämä sopii roikkumaan tänne minne haluu. Minne haluu. Nytpä jää tuo jumma. Tässä vähän pitempi jatkokäsittely. Joo, ja tosiaan niin kuin sanoin, niin opetusvilimiähän nämä ei ole. Ja ainahan näihin kommenttia tullut, että olisi kannattanut noin tehdä ja noin, mutta toisaalta aika turhahan se on. Ennen niitä niistä ottaa mitään neuvosta vaaria, kun tämä jo alkaa olla niinku. Tai yleensähän se jo tehty silloin kun se on video julkisuuteen tuloin. Tuolla olisi yksi. Tää pikkusen nostaa, tuo tunkki. Pikkusen kannatuksissa näkyy olevan. Ei paljon.
koko öljypohjan levyinen tuommoinen laata kun on, niin silloin se on aika näppeimmillään siinä. Ei säree mitään, kunhan nyt epistemäisesti nosta jollain raatangolla tuota. Raatatangolla nostan suoraan öljypohjasta. Silloinhan kaikki on suht ok. No niin, nytpä se olisi höplällään siinä. Sitten nuo irti tuolta. Silloinhan meillä on mahdollisimman paljon tilloa tehdä tuossa sitä työskentelyä. Ja vappaallahan meillä nyt pitäisi aato olla, että saadaan pyöriteltyä. Kyllä. Tästäpä jatkamme. Joo, se lähtikin sieltä. Tuohon minä vaihoin jo silloin aiemmin tuon. Mä oon vaihteesta kumityylisysteemi. Tämä on 3,5, tämä on 16 millisellä. Ja tuohon on 13 milliset tuo. Ja nytpä meillä siinä tiloja ruppee. Sen verran ole. Joo, ja sittenhän me irrotellaan nämä pultit tieltä ja mutterit poikki. Näissä nyt semmonen huomio sitten, että rikka tulloo aina rättiniveltä vastaan. Ei tätä raatoa vastaan. Tuolla on aina rikka ja sitten tuolla on rikka tuossa kumia vastaan. T60 ja 18 millinen avainkäpini. Ne minä löysälen siitä ja nuotusta löysäsin nuo tukilaakeri. Niin siihen saa vähän pelivarroa pikkusen. Ja. On tätä joskus varmaan laiteltu, kun tänne on pistetty kynällä merkkiä näköjäänsä. Vaikka tiellähän on tehtaani tekemät merkit on olemassa. Tuossa on 2 tuommoista valukikkaretta ja sitten niiden keskelle tuolla vastapelurissa on sitten jälki kanssa. Tai eipähän se tietysti haettu vaikka sinne viivoja tekeekin. Mutta siinä on viivat kyllä. Näitä minä en merkkaile, koska eihän näitä ole tasapainotettu tähän aattoon näin mitenkään. Ne on koneistetut pinnathan molemmat. Piat on, eihän niillä ole väliä. Mihinkä väliin se tulee. Näin minä se aattelen. Näin minä sen toteutan. Litiällä on sama homma. Rikka aina kumia vasten ja siihen tappaa. Vai kun pois. Pois se paska sieltä. Ja käsipelissä nämäkin nyt pyörittelen täältä. Pultit tuonne ja eihän tämä niinku sinänsä kummonen homma on, mutta onhan tässä paljon purkamista. Ja ehkä se tuo pakoputkista irrotus ihan se työllään juttu kyllä oli tässä. Niinku tähän mennessä.
Rikat ja mutterit pois sieltä. Voihan se olla, että tähän on joskus vaihdettu. Saksastahan tämä on joskus tuotu Suomeen. Niin siis niinku EU-ta on vaan käytettynä. Olisiko sillä Saksan maalla jo rättinivelet keretty joskus vaihdettu? Mistäpä tuota tietää. Huoltokirjassa ei ole merkintöjä, niin kuin ainakaan Suomen piässä tehdystä remontista. Ja tähän tappaa jatketta. Ja samalla lailla tuonne takapiään. Katoppa ja itiikka lentelee. Niitä on ollut vähäsen vasta tiellä. Sittenhän sitä voitais vähän sitä jokin kootella poikki. Mulla on vielä tuo yksi tukirauta tuossa karttani alapuolella, mikä on ne. Ei, sehän lähti ihan nätisti. Ei mitään ongelmaa. No se olisi niinku jo irti siitä. No toki tämä pitäisi saada kieltä tämä kumi myös irti. No se lähtee kyllä kans ihan näppärästi. Eihän tämä oo paha akka. Tämäkään. Ehkä saattaa irrota ihan nätisti. No se hällä. Jos ei tarvis vaihtaa tuota keskitukkeen, niin nämä olisi tästä ihan helppo niin kuin näin ikkää laitella. No niin, no olokkaanpa sevillä siihen. Piestetään tuo takaapia kanssa irti. No siinäpä meillä nyt karttani olisi. Irralla. Sieltä se tuli poikki. Tuolta kato johon jopa hangana kiinni joskus. Siinä on etuummainen. Ei se niin pahaa, mutta onhan sillä halkeamia jokaisen pultin reijän ympärillä kyllä. Aiheellista uusia. Tuo pitää purkkoa tuossa. Pitää vähän paskoja lakaista poikkeen. Tuo aakasta tuosta ja tuo jää vielä tuonne. Saatanan tiukassa on tämä takimman. Tee minä sinne pikkumerkit takapihan kynällä kuitenkin niin, että eikä sitä haittookaan. Oo varma. Joo, tämä pitää tästä vielä suha irti. Sitten purkkoa tämä kahteen pätkeen. Poorithan sillä tuolla ihan on. Ja. Kokeilla nyt parannuksella molemmilla rättinivelillä ja tällä keskitukilaakeri. Niin, ja katsotaanpas tämä nyt muistaessaan tämä tuki, niin onhan tämä kannatin mä nyt kumilta ihan sököksi. Varmasti vatkanna. Tämä suurimmassa osassa siinä. Tämä on kyllä ihan entinen. Joo, ja laakeri lähti irti ihan tämmöisellä ihan kaksileukasella pienellä ulosvetäjä. Laakeri on jo vähän huo. Siitä se etenee. No niin, sielläpä olisi meillä uusi keski tukilaakeri paikalla. Ihan hakkasin vanhan laakerin ja tuommoinen rinkula löytyi tuolta kätköistä ja pakovutken jatkopätkällä. Se meni näpäkästi sinne kyllä paikalle. Eipähän se ole nyt. Tuonne vähän uutta rasvoja. Lyydään ne yhteen ja ruvetaan kohta malloamaan sitä sitten paikalla. Tuota kumia nyt en älynä uusata, mutta ehjähän tuo.
Joo, karttaanipa olisi siinä tuossa yhtenä pötkönä. Sillä tosiaan on nuo alkuperäiset kohistusmerkit tuolla ja tuolla on sitten vastapuolella kanssa nystyrä tuommoinen. Niin siinäpä ne nyt olisi kohilla. Ja olihan sillä tuolla yhdet viivat kanssa. Joku jo aiemmin vetäisyt tuonne. Kohilla on. No niin, sielläpä olisi tuota karttaani jo niinku hollilla manöillä. Ei muuta kuin kiristetään momenttiin nuo tuolta. Ja käytössä on momenttiavain tällä kertaa. Erikoista minun remontteihin. Joo, sitten kirastan nuo rättinivelen nuo pultit. Eipähän tässä oikeastaan. No se, että rikka tulloo aina kumia vasten. Ja sitten kahtoo, että ne männöö ne oikein sen kolokerron sinne, että ne ei jää kantamaan minnekään nuo. Nämä. Tässä on nämä tämmöiset kaalukset, mitkä uppoo molemmin puolin sitten omaan kollos. Ja taisi olla 60, onko se 60 newtonia, kun se on tuo kiristysmomentti. Taisi olla. Ja en tiedä, pitäisikö nämä jossain järjestyksessä ristiin vetteen, mutta oon minä ne jo kirinä sillä höplälle, niin tällä väjään sitten höplälle, eiku kiinni. Eipä ole tullut momenttiavaimia remonteissa paljon käytetty. No, ikinä ei ole mikään kyllä tippunut irrona kesken aju, että onhan tuo tietysti hyvä momentti vetäistä. Joskus edes tehdä joku sinne päin, eikä aina vaan räpeilte, miten sattuu. Samalla tässä on hyvä nyt kahtoa, että rikaat varmasti on kumia vasten aina. Että joo, joko myö kierros käy. Onhan nuo varmasti. Kyllä. Eiköhän me uskota, että se on siinä. Pultit ihan tietysti olisi voinut uusata, mutta ei ne ottanut kuin pelkät nuo kumit. Ja ihanhan nuo pultit oli vielä hyvän näköiset. Itelleni tien niin kuin haluan. Joo, eiköhän se kiekka ollut siinä. Takapialle sama homma. Sitten vaihteiston kiinnikkeet paikalle ja homma on silloin pakoputkeevalle kunnossa. Joo, sielläpä nyt olisi. Vaihteisto on tuossa laskettu siihen omalle paikalle. Kaikki pitäisi nyt olla kiinni jo paikalla. Rasvasin vähän nyt käsijarrusysteemiä, kun ne on tuolla peltti alla piilossa. Ei karttaani olisi nyt. Karttaani ja tuo tukilaakeri olisi vaihdettu. Ja. Tai ei karttaani, vaan on rättinivelit ja tuo keskilaakeri. Sitten pitäisi tämä romuläjää tästä suha siivottua pois ja pakoputkeja ruveta suunnittelemaan paikalla.
Siinähän muuten kävi yhden pultin kanssa vähän huonosti. Tämä piti rälläköidä tämä. Liitospanta, mikä tuossa etupiässä on. Se ei lähtenä pois. Mersulta paska keksintö, kun ei oo tavaraatto, niin se kyllä ruostua jumahtaa tuolla pakoputkessa oikein mukavasti. Siihen pitää katsoa joku pultti tilalle sitten. Pakoputkihan on tiellä oottamassa. Ei sinne kuin 2 vaimentimet, vaan saakelin painavat pöntöt on nuo takapainet. Joo, no siihen pitää ruveta telinettä suunnittelemaan. Laittelemaan sekkiin hollilleen sinne. Ja ei ole tämän kanssa tullut hättäiltyä, että nyt kun minä 3 päivänä tätä laitellut, että aina silloin kun ennättänä, niin on talliin mennä. Ei hättäilemällä. Hättäilemällä etu kuin niitä kuspia pentuja, vaan mitenkä se sanottiin. Joo, no sinnepä se pakoputki sitten olisi mänössä paikalla. Rengasla jäät tuohon tuommoiset ja porukalla nostettiin se tuossa Poetsun ja emänän kanssa tuo pakoputkista paikalle tai tuohon tellingille. Ja minä rupein sitä hivuuttamaan sinne paikalle. Nämä on aika tiukat menemään takapia, mutta koitetaan nyt suoriutua jotain. Se on melkein laitettava toinen puoli ensin ja sitten toinen puoli nostettavaa sinne kanssa. Saisinko minä tuonut jo niin kuin mänöille? No tuohon ruppasi jo menemään tuohon. Sitten tuo toinen puoli. Toivon, että se ei tipahda tuolta mistä. Eikä ottaisi hyvin kiinni vielä mihinkään runkoihin. Tässä joutuu vähän sivulle. Haku ottaa jo tuonne. Ai, pitää vähän nostaa. Vähän rautetaan tuosta. Alas. Oho, ylös, alas. Tuon kun saisin toinen venytä. Laskisinko minä vielä alle? Ottaako se tuolta jo kiinni? Niinku vähän hollilleen tässä. Takapäpä ois. Ei perkele hankala. No hankala. No. Sittenhän se ei joku etupia ängättä. Nyt jouduttaa vähän matalana olemaan täällä kun kääpiet konsanna, mutta semmosiahan me vähän ollaan. Laitellaanpas tuo tukiraata tosiaan nyt tuohon putken alle hollille, niin suohan nuo renkaat sitten nostella helvettiin tuosta. Ja suopi tuo kiksaatettua tuonne kohdalle. Tuon varrahan se nyt jääpi. Sen verran roikku. Toivon mukaan. Eikä tipu pää. Mukavampi teillä työskennellä. Oho, tuo on jääty vierelle. Tuo on jääty vierelle puolelle. Perkele.
Tuo olisi pitänyt ottaa tuota. No sehän menee tuo. Sehän menee tuo. No niin, tuohon olisi tuolla. Joo. Siihen vaan nostellaan putki kohdalla. Joo, sinnepä meillä pakoputki rupesi asettumaan ihan niinku huviksi. No kirastaan tuonne. Tuollekin pannalle löytyi sopiva pultti ja vähän kupaa rasvaa laittoon tuonne, jos se vähän helpottaisi. Ja käsiin tuossa pyöritellen. Kyllä ne pysyy. Onhan se koneella aina helpompi. Jotain nyt tykkään käspälistä. No. Oliskaan näillekin momentit. Vejetään sillä, että ne pysyy. Sitten ei joskus tuo pakoputki ennen. Panta kiinni ja sillä sipuu. Minkäs kokuun avaan tänne ois. Eli tuossa on tuo viimeinen niitti. No. Se pysyy siihen. Nythän meillä pakoputkikin olisi. Kai paikalla. Onhan se. Yllättävän kivuttomasti meni. Minä tätä jännäsin ihan eniten tätä paikalleen laittoa, mutta ihan hyvin tuosta meni. Joo. Oikeastaan sitä ei puutu ennen kuin pohjamuovit, mutta laitellaan ne sitten jossain vaiheessa ne paikalla. Joo, otetaanpas renkaat sieltä poikkea ja kasattaanpa ne tuohon ja sittenhän sehän ruppasi olemaan sitä myöten selvä. Kyllähän siinä tuossa pitkä penni sijastettiin. Pitkä penni sijastettiin, kun yritettiin ainakin tehdä itse. En nyt sano, että onko se onnistunut suoritus, mutta sehän nähdään sitten, kun otetta ja lähdette ajelemaan. Tuo nosturi kyllä ihan ehdoton peli näissä hommissa. Ja jopa ilman sitä vaihteista nosturiakin näköjään pärjäs. Olisi Öijön Mersun renkaita kasas, isot kasat siihen nostelipaikalla. Sen verran apua tarvittiin, että tuosta telineeltä pois ja siihen nostoon, tuon pakoputkista. Siihen tarvittiin kaveri. Onnes noita kaveria on mökin täällä. Aina jonkun appuun suopun. Siltä tuntuu. No vähän, minä tietysti on semmonen vänkyrä, että viimeiseen asti yritän itse ängätä. Sitten jos ei, niin hyvin nöyrästi apua pyytä. Kuuma on. Tekis meillä paita heittää, mutta. Ei. Paskattu. Koko vartalo sitten. Riittää käät on paskas. Noin. Ehkä me otetaan aato alas sitten.
testata, että onko siitä mitään hyötyä. Olihan siinä vialliset nuo rättinivelet ja varsinkin tuo keskilaakeri, niin se oli kyllä se kannake. Kannake oli sökö ja oli se laakeritkin kyllä jo rallatti ihan voimakkaasti. Joo, minä otan aaton alas ja. Katsotaan sitten seuraavalla videolla, käyn vain koeajulla, että mitenkä se pelloo. Vai pellooko se mitenkään? Pohjamuovia minä vielä laittelen, kun minä sitten laitan ne myöhemmin. Tien vielä pikasilmäksi, että onko varmasti kaikki paikalla. No semmonen oli Kötkylän tyyliin tuo karttanin rättinivellin vaihto ja karttanin tuon tukilaakerin vaihto. Ois ilman nosturia jäänyt kyllä mulla tekemättä varmasti. Mutta nosturi on hyvä. Hyvä kun se on olemassa. Joo, palataan asiaan. Eikö hyvä?